Kuvittele astuvasi syvälle metsään, jossa puut kohoavat korkealle ja luovat kauniin vihreän katon yllesi. Pehmeä sammal peittää polun jalkojesi alla ja metsä tuoksuu raikkaalta ja maa vastaa jokaiselle askeleelle pehmeästi. Koko ympäröivä maailma tuntuu olevan suojassa, hiljaisuudessa, vain satunnaiset lintujen laulut täyttävät ilman. Auringon säteet pilkistävät puiden välistä. Valon ja varjon leikki luo kauniita kuvia metsän pohjalle. Keveät tuulenpuuskat liikuttavat oksia ja voit tuntea niiden viileän kosketuksen ihollasi. Metsän syvä rauha ja viileys antavat sinulle mahdollisuuden hengittää syvään ja unohtaa kiireet. Tämä on paikka, jossa aika ei tunnu kuluvan ja mieli voi levätä täysin. Istahda hetkeksi. Anna kehosi rentoutua ja anna metsän läsnäolon täyttää sinut. Voit kuvitella olevasi osa tätä ikiaikaista luontoa, sulautuen sen rauhaan ja kauneuteen. Hengitä syvään ja tunne, kuinka jokainen henkäys vie sinut yhä syvemmälle metsän rauhaan.